Moro vaan kaikille. Meikäläinen olisi Mestaritube. Meillä vähän Hunger Games. Ja mulla on uusi skini, koska mä en jaksanut kertoa sitä toista. Kun mä kertaan vaihan sen nimenkin, niin miksi mä en olisi vaihtanut skiniäkin. Koska joo. Ja mä ajattelin, että mä voisin F5 katsoa, että vähän, että missä on se sitten. No okei, joo. Tosta ei tullut kokea. Hei, mitä? No mä missä. Ai, että ongituksesta ei sitten lopu speedi. No, ollaan sitten speedhackerit. Mä olin kyllä aivan varma, että ongesta. Mä olin sille, hei kuules, minä lyön sinua ongella. Hei, miten täällä mulla on jo tyyppi? Kombo mate, kombo. Terve. Hehe. Olipas hauska. Mä en olisi voittanut ehkä ilman Rodia. Kiitos Rod. Mä vaan silleen, onks tuolla leipä? No, siellä oli leipä ja tuossa on chest. No hei, ei sitten. Tommosen alla muuten on aika varma. No okei, joo, mä menen vaan tänne, koska en tiedä, mutta tuolla on muuten chesti. Mä kerran oon missannut tän chestin täältä. Jos tuossa on chesti aina, joka pelissä. Eikö tällä talossa mukaan ollut yhtään enempää chestiä? Tää oli ehkä huonoin chestipaloihin. Päästä! Noin, kiitos. No, mulla on nyt ihan hauskat muut kamat, mutta armoa, ei kun siis, niin armoria tää olisi kyllä vähän parempi hauska. Ja aseekki olisi parempi vähän, joka kivimiekka mieluummin, kun tämä täältä löytyy. Olisiko tässä testejä tässä pellolla? Ei. Selvä. Hei, tuossa on testi. Housut. Siinä on testi. No, taas housut. Parit housut on sentään. Ja chestplate. No nyt on. No en mä kyllä voi sanoa, että hei, oliks tässä vielä? En mä kyllä voi sanoa, että mikä huonokaan paikka oli, ei tullut tänne. Mutta nuo rajat vaan tulee täältä aika uhkaavasti. Ei, kyllä mä ehdin tänne taloon. Tämä talo ehditään vielä helposti luuttamaan. Ja ei ehitä tämä kuulen freezin nimittäin. Te ette kuule, koska kuvaan niin huonolla kuvausohjelmalla, että ette voi kuulla. Ja mä en muuten halua, että ne rupeaa räjähtämään. Mä voisin kyllä laittaa tähän Minecraft-äänetkin, mutta mä nyt en vaan halua. Seuraavassa videossa, kun mä pelaan jonkun muun kanssa, mutta en yksin ainakaan, niin hei, se tulee muuten ihan tuohon. Mä en edes tiennyt tätä koordinaattia, niin silleen, juu, mennään etsimään suplitroppia, niin sehän tulee tuonne ihan piirreen. Siis suplitroppista puhun tosiaan. Meidän pitää mennä sniikkaamaan. Hei, mä voisin muuten käydä täällä enchanttamassa miekka. Terävys. Hyvä. Semmoista kamaa sieltä. I'm so sneak. No niin, nyt se tulee. Tosiaan mulla ei näy näitä particle-effektejä tuolla ja muuta. Tuolta tulee joku tyyppi, jolla on hyvää kamaa ja mä haluan nimittäin suplitropin. Kiitos. Ei, mä lensin liian kauas, mä en sano niitä kenkiä. Ei oo totta. No, ihan sama. Kypäräkin on.
Hei, jättikö ne muuten... Hei, onks tuolla vielä? Jättikö ne nekin? Ei kun tosta tulee joku. Ui jumpe, tolla on muuten hyvät kamat. Mä haluan sen testplate. Tää tyypin lagaa aika paljon. Joo, kiva. Ei kuulen askeleita. Koska... Ei, nyt ei saa lagata. Ei. Lag. Kiitos kun pelastin. Mä korvaan ton pelastuksen kyllä. Backstab. Ne jollain assassin kitti. Mä käytän nyt toistaiseksi vielä tätä yksikköä. Tässä mapissa on se varma enchantin table spawn, niin mä voisin käydä enchanttaa. Mulla ei oo vielä full HP, niin mä oon vähän tälleen sneak. I'm so sneak guy. Täällä on ihan sairaasti tyyppejä hengessä. Tää on kuitenkin jo yli 6 minuuttia kestänyt. Niin täällä on siitä... Minne mä heitin mun ongen? No ihan sama. Tuolla on joku tyyppi. Hei, tossa on muuten paremmat housut. Noin tossa. Noin. Nyt meillä on hauska kamat. Nytten katsotaan ympäristö. Joo. Kai me saadaan enchanttaa ihan rauhassa. Terävyys. Noin. Eli siis terävyys on sharpness. DM. No. Näin meni tämäkin peli tällä kertaa. Mä voisin mennä muuta tuota vastaan tappelemaan. Meillä on nyt ihan semi-hyvät kamat, niin... Ja oikeastaan tää video on kestänyt jo niin kauan, että mulla on ihan sama, että mä häviän. Kato, sillä tapellaan. Noin. No player track. Mulla on jo player track. Ei onki. Ei, mä heitin mun ainoan ongen. Onki. No tossa. Noin. Onkia ei saa heittää. No joo, enpä mä täällä enää. Miten se on noin kaukana toi viimeinen tyyppi? Mitä? Joo. Voitettu matsi. No, toka video on voitettu Hunger Games. Ja. Joo, en mä pelleile. No mutta hei joo, kiitos kun katsoin videon. Toivottavasti jos te tykkäsitte tästä, niin painakaa sitä tykkäsnappia, jos on peukun kuva. Me nähdään sitten kun seuraavan videon sijasti. Se olisi